No niin, ja ei kun kohti meidän kiinout puheenvuoro. Sanna, oletko valmis? Kuule, tässä on nyt pientä rekvisiittaa sulle. Eli Sanna, siirrypä sinä sinne virtuaalitilaan nyt valmiina. Seuraavaksi nimittäin siirrymme virtuaaliympäristöön, jossa Sanna haastattelee Suomen Microsoftin toimitusjohtaja Jussi Tolvasta ja Tietoevryn toimitusjohtaja Kimmo Alkiota muun muassa siitä, Miten organisaation jatkuva oppiminen varmistetaan ja miten yhteistyö ja asenne takaavat tuloksia? Tervetuloa se kolme tilaisuuteen ja virtuaalimaailmaan Kimmo Alkio ja Jussi Tolvanen. Miltä tuntuu nyt istua virtuaalisohvalla tänään? Kiitoksia. Tota, tämähän tuntuu erittäin inspiroivalta ja hyvä, että pyrimme itse olemaan koko ajan esimerkkiä, että oppia ikä kaikkia nyt ekan kerran avataarina. Kyllä sama juttu ja tämä on aika jännän tuntusta, mutta innolla odota haastattelua ja keskustelua tämmöisessä ympäristössä. No niin, ihan mahtavaa, että uskalsitte lähteä meidän kanssa meidän kanssa tällaiselle retkelle. Mutta käydään heti asiaan. Meillä on, meillä on tuolla 300 kuulijaa linjoilla ja, ja tota, me halutaan kuulla, kun teillä on todelliset näköalapaikat toimitusjohtajina kansainvälisissä konserneissa. Ja halutaan kuulla juuri sen takia teidän ajatuksia työelämän tuottavuuden polttavimmista aiheista eli digitalisaatio-osaamisesta ja oppimisen johtamisesta. Suomalaisten organisaatioiden ylijohto nostaa yhdeksi tärkeimmistä uudistumisalueista digitalisaation mahdollisuuksien hyödyntämisosaamisen. Miten te asemoisitte meidät suomalaiset digitalisaatio-osaajina ja minkälaisina näette mahdollisuutemme pärjätä globaalissa kilpailussa juuri nyt? Joo, erittäin tärkeä pointti ja kysymys tässä. Ja kyllä mä näkisin hyvin selkeästi niin, että kyllä meillä täällä Suomessa on ihan yhtä hyvät mahdollisuudet menestyä kuin missä tahansa muualla päin maailmaa. Meidän pitää lähteä hyvin aktiivisesti mukaan muutokseen, jatkuvaan oppimiseen ja semmoinen tietynlainen oppimisen nälkä, niin pitäisi kyllä nostattaa entisestään. Kuulostaa hyvältä. Mites Jussi? Joo, mä oon Kimon kanssa ihan samaa mieltä. Tässä on niin, kun, että jos ajatellaan tätä niin teknologista murrosta, niin käytännössä tämmöinen niin kun teknologian hyödyntäminen tarkoittaa sitä, että pitäisi hyö hyödyntää sitä teknologiaa, mitä on saatavilla aktiivisesti. Toisaalta pitää rakentaa se osaaminen ja kyvykkyys omaan organisaatioon tai hankkia sitä hyviltä kumppaneilta. Ja, ja sitten samaan aikaan pitää, pitää pitää huoli tästä luottamuksesta, se, että kaikki ympäristö on tietoturvan kannalta hyviä ja toisaalta compliance-asiat ja muut on huolehd näistä on huolehdittu, niin sillä tavalla mä uskon, että suomalaisilla on tosi hyvät edellytykset tähän, mutta vaatii paljon niin kuin oppimista jokaiselta joka päivä. Niin, eli tavallaan ollaan kuitenkin samassa veneessä muiden kilpailijoiden ja muiden maiden kanssa, eli, eli siinä mielessä tässä kohtaa ei, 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 meillä ei ole mitään äh, hävettävää. Ei missään nimessä, ehkä kun katsotaan tätä koko murrostamista, Jussikin tuossa hieman hy hyvin jo, av jota avasi, niin niin tämä murros on tietystikin maailmanlaajuista. Mahdollisuudet on maailmanlaajuisia. ja teknologian murrokset tapahtuu kaikkialla maailmassa hyvin nopeasti, niin on äärimmäisen tärkeää, että me myöskin kasvatetaan meidän verkostoja tämän maan ulkopuolelle, haetaan maailman parasta osaamista, parhaita teknologioita, parhaita kumppanuuksia. Ja tämän myötä me pystytään hakemaan itsellemmekin sellaisia niin kuin, tavallaan referenssipisteitä jossa ei me, me emme vaan pyri olemaan niin kuin parhaita täällä Suomessa tai Pohjolassa, vaan aidosti se niin sanottu world class. Joo, mä oon Kimon kanssa ihan samaa mieltä, että tässä on niin kun, mun mielestä Suomella on mahdollisuus olla yksi maailman johtavista, ellei johtava tuotekehitysmaa, ja se vaatii sitä teknologiaosaamista, missä Suomi perinteisesti on ollut tosi vahva. Ja mä uskon, että meillä on niin mahdollisuus pärjätä tällä kentällä myös tulevaisuudessa. Mutta sehän on hienoa. Meillä on eri lähteiden mukaan ennakoitu, että 20-60 prosenttia suomalaisista työntekijöistä tarvitsee uudelleenkoulutusta ja laajaa täydennyskoulutusta lähivuosina. Tämä koskee tietenkin myös meidän kilpailijamaita. Samaan aikaan työnantajat kipuilevat osaavan työvoiman puutteesta. Varsinkin juuri digitalisaatiomahdollisuuksien nähdään jäävän vajaiksi, koska sitä osaamista ei näihin uusiin asioihin ole riittävällä tavalla. No miten te näette sitten, kuinka paljon kilpailuetua meillä on kirittävissä, jos nykyistä osaamista pystytään uudistamaan nopeasti? Jos mä aloitan, niin useimmiten se tuntuu, kun tulee uusia teknologioita, uusia liiketoimintamalleja, niin hyvin usein tuntuu, että, että hitsi vieköön, olemmekohan me myöhässä. Mutta Kyllä sitä tuota, oppiminen on, on aina mahdollista ja hyvin harvoin kuitenkaan olemme absoluuttisen myöhässä. Eli näin ollen se tärkein tekijä, ja, ja tämä pointti, jota otat esille, on äärimmäisen tärkeä, niin kaikkien meidän tulisi asennoitua oppimiseen niin kuin aidosti elinikäisenä oppimispolkuna. Ja, ja tässä suhteessa toki teknologiayritykset... Ehkä siihen, että muutos on jatkuva. Koko ajan tulee uutta, koko ajan harkitaan, miten tukea eri oppimismenetelmillä, toimintatavoin, yrityskulttuuri. Ja tästä syystä juuri niin tämä keskustelu itsessään on hyvin arvokasta ja sitä pitäisi käydä toki niin kuin kaikkien tahojen, kaikkien organisaatioiden kesken. Kyllä. Ja jos ajatellaan tämmöistä niin kuin jatkuvaa kasvua ja oppimista, Carol Dweck hyvin kirjassaan Growth Mindset – on kirjoittanut tästä, että, että jokaisen pitäisi pyrkiä oppimaan joka päivä uutta. Ja mun mielestä se vastuu jokaisella, jo, on niin kuin jokaisella henkilöllä Tässä Puhuttiin niin kuin Kimmon ja Sannan kanssa etukäteen myöskin, että mun mielestä niin kuin jokaisella yksilöllä jokaisella henkilöllä pitää itsellä olla se vastuu. Totta kai esimiehellä ja organisaatiolla, pit, niin kuin pitää, heidän pitää tuoda niitä mahdollisuuksia ja koulutuksia ja muuta, mutta jokaisella pitää olla se vastuu siitä omasta oppimisesta ja myöskin omasta tulevaisuuden markkina-arvosta. Ja mä vielä haluaisin kysyä teiltä sellaista, kun te toimitte molemmat osana merkittäviä kansainvälisiä verkostoja ja ekosysteemejä, ja olette nähneet hyvin erilaisia uudistumisprosesseja ja hankkeita urallanne. Niin mitä me kaikki muut voitaisiin oppia teidän verkostojen parhailta uudistujilta? jos mä aloitan, niin parhaat uudistujat on lähtenyt hyödyntämään dataa uudella tavalla ja kouluttamaan samaan aikaan henkilöstöä voimakkaasti ja ottanut hyviä kumppaneita siihen mukaan, niin silloin kun sen datan päälle pystytään rakentamaan uuden tyyppisiä liiketoimintamalleja ja ratkaisuja, on se julkishallintoa tai yritysmaailmaa, niin ne on niitä, missä on tapahtunut valtavia loikkeja. Esimerkkinä vaikka Hussi, mitä ollaan tieto Evrin kanssa tehty yhdessä ja, ja yhtä lailla Outokumpu toisena hyvänä esimerkkinä. Joo, mä ottaisin ehkä sen toisen näkökulman tähän, että, että jopa siltä lähtisi liikkeelle, että mikä ei onnistu, niin semmoinen ei juurikaan onnistu mielestäni koskaan, että yritys ajattelee tai työyhteisö niin kuin ylhäältä alaspäin tai johdon näkökulmasta, että aloitetaanpa tämmöinen uudistuminen. Se on, se on paljon vähemmän vaikuttavaa tai menestyksellistä verrattuna siihen, että saa Jokainen henkilö mukaan, lähtien tästä niin kuin ihan ajatusmaailmasta ja merkityksellisyydestä, meidän työn merkityksellisyydestä, oppimisen merkityksellisyydestä, kaikki mukaan. Ja tehdään tämmöistä vähän niin kuin self-discoveria ja jatkuvaa, jatkuvaa uutta kokeilua. Ja tämän myötä on, mitä Jussi mainitsi, niin tässä nykymaailmassa niin valtaosa kilpailutekijöistä ja uudista, uudista niin kuin Tuota, menetelmistä, palveluista pohjautuu älykkäämpään datan hyödyntämiseen. Se on niin kuin tätä hetkeä. Samaan voidaan so soveltaa tekoälyyn, kohta tulee uusia muita teknologioita, niin kaikkea tämmöisen, että saada semmoinen niin valtavirta meitä liikkeelle, että haluamme oppia uutta, haluamme kokeilla, hyväksytään virheet ja pidetään kellotaan just kovana kyllä, ja mä lisäisin tuohon vielä sen, että mä uskon, että lähestulkoon jokaisesta yrityksestä tulee jollain tavalla ohjelmisto yritystulevaisuudessa. tulevaisuudessa. Eli tavallaan sen oman datan ja, ja oman IPn merkitys kasvaa merkittävästi, että siinä mielessä tämä osaamisen kehittäminen ja se, että kaikki saadaan mukaan ja sille työlle on merkitys, mitä Kimmo nosti hyvin esille, on tosi tärkeää. Nopein ja kustannustehokkain tapa vaikuttaa kilpailukykyyn ja työväestön osaamiseen on valmentaa ihmisiä työsuhteiden aikana. Suomessa investoinnit työuranaikaiseen henkilöstön kehittämiseen jäävät kansainvälisissä vertailuissa pieniksi. Tilastojen valossa tilanne ei myöskään näytä parantuvan, sillä investoinnit henkilöstön kehittämiseen ovat pitkään olleet laskussa. Tämä vuosituhannen huippu osaamisinvestointien määrässä meillä Suomessa oli vuonna 2008. Näiden tietojen valossa voidaan päätellä, että osaamisvaje kasvaa koko ajan. Eikö meidän työnantajien etu olisi nimenomaan varmistaa, ettei kenenkään osaaminen happane työsuhteen aikana? Mun mielestä kyllä. Kyllä työnantajilla on vastuu siitä, että pidetään hyvää huolta niistä tekijöistä ja toisaalta siitä, että heidän osaamista kehitetään niihin yrityksen tai julkishallinnon yksikön tulevaisuuden tarpeisiin. Äärimmäisen, äärimmäisen tärkeä aihe ja, ja lisäisin tuohon Jussin hyvään kommenttiin, että ilman muuta äärimmäisen tärkeä yritysten kannalta, yhteistyö, koko, koko yhteiskunnan kannalta ja lisäisin sen vielä, että, että monet meidän yrityksistä on pyrkineet rakentamaan yrityskulttuuria, jossa edesautetaan myöskin yksilön, yksilötason mielenkiintoa, halu kehittää osaamista jatkuvasti ja ilman muuta yrityksen pitää tätä tukea, mutta myöskin oppimisesta on tullut huomattavasti monimuotoisempaa kuin kenties nämä tutkimukset, joihin, joihin referoitkin, niin kyllä tämä oppimisagenda ja menetelmät ovat nyt jo muuttuneet, kehittyneet paljon ja koko ajan meillä paljon vielä kehitettävää. Eli uskotaan, että suomalainen työ- ja organisaatiokulttuuri koko ajan enenevässä määrin tukee uudistumista ja siitä henkilöstön osaamista entistä paremmin, entistä moninaisimmin keinoin. Joo, ja se pitäisi tehdä vain jokaisella toimialalla eli jokaisessa yrityksessä. Ja sen verran ehkä vielä lisäisin, että mikäli tutkimus osoittaa, että, että kansakuntana oppiminen ei ole kunnossa, johon, johon Sanna hyvin tuossa referoit. Itse haluaisin nähdä asian jo tänä päivänä olevan paremmassa kunnossa, mutta mikäli ei ole, niin äärimmäisen tärkeää, että näistä asioista keskusteltaisiin äärimmäisen avoimesti, opitaan yhdessä, oppimismenetelmät on niin totaalisesti muuttuneet ja edesauttaa vielä enemmän ja kannustamaan, että se lähtee yksilötasolta liikkeelle se mielenkiinto, kuriositeetti ja, ja, ja sitten kokeilla uusia menetelmiä. No me puhuttiin tuosta oppimisen vastuusta, teillä oli molemmilla siihen selkeät kannat, että, että ikään kuin vastuu on yksilöllä, mutta organisaation ja esimiesten johdon pitää sitä oppimista tukea ja sitten sitä motivaatiota ikään kuin, niin kuin ruokkia, eli tavallaan innostaa ja ja mahdollistaa se. Mutta miten sitten, kun viestintä on kovin vaikeaa ja tämmöinen oppimiseen ja osaamiseen liittyvä viestintä on niin vielä hankalampaa, kun me hyvin harvoin töissä keskustellaan siitä, että mitä on hyvä osaaminen tai mikä on se osaamattomuuden hinta, niin miten teidän mielestä kannattaisi kommunikoida näitä oppimistavoitteita ja miten sitä osaamista pitäisi mitata ja miten tunnistetaan riittävä hyvä osaaminen? Tässä varmasti on, on monta tapaa, ehkä se mikä olen itse toistaiseksi kokenut vaikuttavimpana on lähtien siitä, että puhutaan avoimesti. Kenties koko toimialan kehityksestä globaalisti, miten teknologia muuttuu, miten osaaminen muuttuu. saada se keskustelu liikkeelle hyvin positiivisella tavalla tietenkin. Ja siitä jatkaa sitten ihan konkreettisiin toimenpiteisiin, minkä tyyppisiä oppimispolkuja autetaan rakentamaan yritykseen, miten niitä tuetaan rahallisesti, ajankäytöllisesti. Sitten ihan käytännön niin kuin uuden tyyppisiä menetelmiä, että tehdään sellaisia epävirallisia verkostoja ihan esimerkiksi talon sisällä, jotka sitten kannustavat toisiaan ja kenties tekevät projekteja yhdessä, että tehdään oppiminen enemmän, vähän niin kuin poistuu sieltä niin sanotusta luokkahuoneesta ja enemmänkin siihen päivittäiseen tekemiseen, niin se on myöskin, itse olen kokenut ja yrityksessä kokenut, että se on huomattavasti luontavempaa, luontavempaa silloin. Kyllä, ja tutkimukset myös tukevat sitä, että mitä paremmin pystytään soveltaminen kytkemään siihen uuden asian oppimiseen niin kuin jatkuvasti ja siellä arjessa, niin sitä tehokkaampaa se ehdottomasti on. Joo, ja niin kuin mä lisäisin tuohon vielä, että jos katsotaan, miten Microsoftilla osaamisen kehittämistä johdetaan, niin meillä on toisaalta tiettyjä koulutuksia, mitkä kaikkien täytyy tehdä. Jos katsotaan vaikka teknisiä koulutuksia, jokainen työntekijä tekee tietyt tekniset koulutukset riippumatta siitä, missä roolissa on. Eli pitää ymmärtää teknologiaa, riittävällä tasolla. Ja sen lisäksi jokaisen, jokaisen esimiehellä on vastuu tehdä tämmöinen niin oppimis- ja kehittymissuunnitelma jokaisen työntekijän kanssa, missä käydään koutsaamalla keskustelua siitä, että minkä tyyppistä osaamista henkilö haluaa itse kehittää ja minkä tyyppistä, niin mikä se ura tavoite henkilöllä on ja mahdolliset seuraavat roolit ja mitä osaamista sinne pitäisi yhdessä kehittää. Ja teidän maailmaan tietenkin vahvasti liittyy sitten sertifioinnit, jotka on sitten se yhteinen tapa osoittaa sitä osaamisen tasoa. Eli siinä mielessä se kytkeytyy tähän teidän, teidän prosessiin, oppimisen prosessiin hyvin tiiviisti. Kyllä. No sitten, jos ajatellaan sitä osaamisen ja osaamattomuuden ö, tulosvaikutusta, niin, niin miten ö, teidän mielestä se osaaminen tai osaamattomuus näkyy siellä teidän omien organisaatioiden tuloksessa? No voi että, tämä on semmoinen kyllä pointti, josta voitaisiin puhua vaikka puoli päivää, että siis mä sanoisin, että se näkyy vähän niin kuin valon nopeudella. Että kyllä valtaosa toimialoista, ainakin tämä mitä Jussin kanssa edustamme, koko teknologia-ala, niin uuden tekeminen, uuden oppiminen, niin se on ihan sama, puhutaanko me teknologioista, jotka olivat sitä kuuminta, kuuminta tuota, osa-aluetta viisi vuotta sitten, niin niissä on omat tekniset haasteet ja tietyt jatkuva oppiminen tänä päivänä, sitten tulee näitä ihan uusia uutuuksia, Koko datakeskeinen maailma, tekoäly, koneoppiminen, automaatio, niin, niin siinä opitellaan uutta. Mutta se, se osaamisen taso on varmastikin yksi ihan yrityksen tärkeimpiä tekijöitä ja pitäisi olla meille kaikille ihan siellä niin kuin listamme kärjessä, mihin panostaa myöskin omaa aikaamme. Joo, mä olen Kimon kanssa ihan samaa mieltä. Ja jos katsotaan niin kuin Microsoftin maailmasta, niin silloin kun Nadella tuli pääjohtaja noin kuusi vuotta sitten, niin hän hyvin paljon ajoi tämmöistä niin kuin growth mindset-ajatusta ja jatkuvaa oppimista ja nöyryyttä siihen, että ei tarvitse itse yrittää olla fiksuin ihminen huoneessa, vaan vielä yritetään oppia, mitä voisi oppia kaverilta ja ymmärtää, niin muita näkökulmia. Ja jos katsotaan tietysti, niin kuin mitä se Microsoftin markkina on tehnyt, niin viimeisen neljän vuoden aikana markkina-arvo oli yli Jos ajatellaan, että minkä tyyppistä vaikutusta sillä yrityksen arvoon, niin mä sanon, että tämä nöyryys ja oppimishalu on ollut ehkä suurin tekijä itse asiassa niin kuin firman menestymiseen. Eli tulkitset niin, että teidän teidän menestymisessä ne on ollut ihan keskeiset tekijät? Tämä, aivan keskiössä. Ja, ja jos me ajatellaan tietenkin sit kansakunnan tasolla, niin, niin se on iso hyvinvoinnin tekijä, että me pystytään. Tietenkin yksilön työ on tuottavaa, organisaatioiden työ on tuottavaa ja sitä kautta sitten kansakunnan kilpailukyky ja, ja hyvinvoinnin ylläpitokyky. Että ollaan tärkeiden asioiden äärellä joka tapauksessa. No sitten vielä viimeisenä kysymyksenä henkilökohtaiset kysymykset teille kummallekin. Eli te olette molemmat osoittanut merkittävää oppimiskykyä teidän työuralla. Mitä te itse olette opetellut viimeksi ja minkälainen vaikutus sillä on ollut teidän omaan tuottavuuteenne? Mulla on itse asiassa, jos katsotaan tämmöisiä isoja teemoja, niin coaching on ollut mulla ehkä se isoin, mitä tässä on tullut opeteltua paljon ja nimenomaan sitä, että, että malttaa kysyä kysymyksiä. Ja tavallaan antaa toisen oivaltaa sen sijaan, että itse innostuu, hirveän helposti innostuu ja lähde yhdessä ratkaisemaan asioita sen sijaan, että koutsaamisen niinku ja kysymysten keinoin auttaisi ihmisiä kasvamaan ja oppimaan, niin se on ollut mulle sellainen iso oppimisen paikka. Mä jakaisin ehkä kahteen osa-alueeseen, niin mä aloin tuota, osana tätä meidän TietoEvrin niin koko oppimispolkuajattelua, niin kävin läpi tällaista Advance Analytiikkaa, joka johti sitten tekoälykursseille ja pari yliopiston kurssia, jotka tuli otettua, ja se oli ihan hirmu mielenkiintoista. Tämä on niin kuin yksi tämmöinen hieman teknologiaorientoitunut kokemus. ja Toinen on, on vähän samantyyppinen ehkä kuin Jussille, joka riittyy enemmän tähän tapaan toimia, joka viimeisen vuoden aikana tämä merkittävä fuusio tiedon ja Evrin kesken, niin, niin eri kulttuureen läpi ja, ja tuota, paljon enemmän sitä pehmeätä puolta kulttuuriin, hyvinvointiin, arvomaailmaan ja vielä enemmän sitä y yhdessä tekemistä, jotta saataisiin saatais useampi meistä haluamaan sitä, sitä tulevaa muutosta ja jatkuvaa oppimista. Niin paljon enemmän sitä sellaista nöyrää kanssakäymistä, niin minusta se merkitys korostuu koko ajan. Kuulostaa erittäin mielenkiintoiselta, kummatkin. Tiet. Kiitos teillekin, Moja Jussi. Oli ilo oppia teiltä ja kunnia saada kuulla arvokkaita näkemyksiä ja oppia ja onnistumisia tulevaan kevääseen teille molemmille. Kiitos oikein paljon ja sitä samaa. Kiitos. Kiitoksia panelisteillemme. Minulle keskustelu kiteytyy siihen, miten keskeisen roolin sekä Jussi Tolvanen että Kimmo Alkio näkevät jatkuvalla oppimisella ja yhteistyöllä olevan organisaation ja koko yhteiskunnankin menestymisessä. Sanna, millainen kokemus tällainen virtuaalihaastattelu oli sinun näkökulmastasi? No ihan mahtavaa. Et oli tosi hienoa, ihan kuin tavattu Kimmo ja Jussi kanssa kasvotusten. Wow.